Morjesta Mikko. Moi moi. Vedetään vähän yhteen FC Lahden kautta tähän mennessä, mutta otetaan ensin kiinni tuosta viime lauantain AC Oulu-pelistä. Pelasitte 1-1 tasapelin Oulussa. Siinä oli voittokin tarjolla. No oli joo. Eka jakso me oltiin aika vaisuin. En tiedä painoks me tosi raskas niin kuin viime maanantain toi onkapeli. Ääriolosuhteissa pelattiin Lahdessa ja pitkät matkat, mutta me ei oikein päästy niin kuin tekemään omi juttuja ja puoleja. Tehtiin vähän roolitusmuutoksia, vaihdettiin muotoa. Mielestäni me tultiin aika hyvin tokaan jaksoon ja saatiin luotua muutama paikka. Sitten tietysti erikoistilanteissa tasoihin ja sitten siinä on niin kuin vielä aika hyvä sauma jalkapallopelissä meni niin kuin johtoon, mutta sitten ei onnistuttu niissä kriittisissä tilanteissa. Sille ei vähän harmittaa, että olisi ollut kyllä niin kiva vielä 3 pistettä Lahteen. Et pitää olla tietysti tyytyväinen siihen niin kuin ilmeiseen, mitä meillä oli tokan jakso. Mutta voittoa tästä niin kuin tarvittaisi kovasti. Joo. Mitä tämä tasapeli nyt teki teidän haaveille päästä sinne 6 sakkiin? No, en mä nyt osaa tässä hetkessä sitä sanoa, mutta meillä on pelejä 4 tässä perussarjassa. Me pitää voittaa ne pelit ja sitten katsotaan, missä ollaan. Tässä on joka piste, joka tapauksessa, joka voitto on tosi tärkeä, että ollaan sellaisessa asemassa. Ylöspäin halutaan, alhaat niin kuin tullaan tietysti kovaa ja siinä on kaiken näköistä euro. Playoff-paikkaa sun muuta. Tässä kovasti pitää tapahtua oikeasti. Sitten se sarjataulukko on kertoa jossain vaiheessa. Sille sitäkin peilaten, niin 3 pistettä olisi maistunut. No mennäpä sitten tähän kauteen kokonaisuutena sitten. Lähdetään tuota alusta liikkeelle. Aloititte hyvin huhtikuussa. Siinä taisi olla 2 tasuria ja voitto. Sitten touko-kesäkuussa oli sitten jo vähän tämmöistä vuoristorataa. Joo, meillä on hyvä talvikausi joukkue ja meidän pre-season onnistui mielestäni hyvin. Ja aloitettiin sarjaa, meillä oli useampi vierasotteluputkeen, kun olosuhteet sitten Lahdessa on vähän niin kuin heikohkot, tai suoraan sanoen heikot keväällä ja näin. Vieras kiertue, siinä saatiin voitto ja muutama tasapeli. Sitten meidän tuli jo siinä alkuvaiheessa aika paljon loukkaantumisia. Sitten meidän tuli iso niin kuin sairastuminen niin kuin koko joukkueelle. Että jopa yksi peli jouduttiin siirtää, mikä sitten näkyi tietysti jonkun aikaa. Mä en pystytty harjoittelemaankaan, oli siinä 5 päivää. 5 päivää ainakin me oltiin niin kuin kokonaan karanteenissa. Mutta suurin siinä oli haaste, että meillä oli muutama hyvä peli sinne loppukeväästä, mistä me ei saatu ihan tulosta, mitä me olisi haluttu ja ehkä niin kuin pitänyt saada. Mutta meillä oli tosi paljon semmoista kokoonpanoa, oli pakko vaihtaa, että me ei saatu jatkuvuutta niin kuin pelikehittämiseen. Roolituksia piti vaihtaa, kun tuli paljon niin kuin isompia ja pienempiä vammoja. Ne on meitä haitannut tuossa alkukauden ja alkukesässäkin jonkun verran, mutta se tietysti kuuluu tähän jalkapalloon. Se on tietysti aina haastavaa, jos meidän avainpelaajat joutuu olemaan pois. Me pelattiin useampi peli myös silleen, että me ykkösmaalivahti ei ollut käytössä, vaan tuo meidän nuorisoista, mikä on äärimmäisen hyvä ja hoisi hienosti. Ja näin, että siinä on ollut monenmoista käännettä. Ja me ollaan tietysti saatu vähän niin kuin vahvistettua tietysti rosteria ja on myös pelaajia palannut loukkaantumisista vieläkin odotellaan. Tietysti siellä myös muutama tulos vie tähän jonkin hetkeen, mutta silleen näyttää niin kuin valosammat ja meidän peliesitykset on mun mielestä isossa kuvassa niin kuin mennyt koko ajan tässä viime hetkiin silleen eteenpäin. Että siinä on niin kuin semmoista jatkumoa ja pystytään perustamaan jonkun päälle saadaan niin kuin, semmoinen niin kuin prosessi oma, niin se on tosi tärkeä. Niin kuin, myös joukkueelle, että me pystytään luomaan niitä toimintoja jonkun hyväksi koetun päälle tai mitä meidän pitää parantaa. Ja samat pelaajat pystyy joskus myös jatkaa, ettei ole pakotetusti ollut paikkaa. No sitten tultiin heinäkuulle ja katsotaan nyt sitten 6 viimeistä ottelua.
niin siellä on 2 voittoa, 3 tasapeliä ja 1 tappio. Ja siellä on voitot muun muassa Klubista ja Hongasta. Onko tämä tulkittavissa niin, että FC Lahti on nousukunnossa? No joo, joo varmaan me ollaan nousukunnossa. Mitäs on vielä pelejä jäljellä? Pitää niin kuin nousukiiron jatkuu. Mutta kyllä se on, niin kuin, se päivittäinen työn niin kuin tulosta ja edelleen me ei ole niin kuin tyytyväisiä. Meillä ei ole mitään syytä ole niin kuin hirmo tyytyväisiä tähän niin kuin tilanteeseen. Me tarvitaan voittoputkeen, niin kuin se on mitä me tässä niin kuin haetaan. No mihin sä paikallistat teidän pelilliset haasteet tällä hetkellä? Niin kuin tuosta teidän statseista olisi helppo päätellä, että se viimeinen hyökkäys kolmannes on niin kuin se kompastin kivi. No joo, tehtyin maaleimella todellakin liian vähän. Jos miettii ajanjaksoa, mitä sä kuvasit tuosta heinäkuusta, niin meillä on kyllä niin kuin mun mielestä pelejä, missä me ei ole voitettu hakapeliä, ei ole Maarianhamina-peliä, meillä on aika paljonkin niin kuin erinomaisia maalipaikkoja. Niin puhutaan ihan niin kuin, ja maali odottavankin perusteella aika niin kuin hyvän todennäköisyyden maalipaikkoja. Ja niin kuin oli myös Oulu vastaan tuossa, niin kyllä siellä pitäisi muutama kihaus olla enemmän. Meillä on pelillisiä haasteita edelleen. Meidän pitää tosi paljon tehdä töitä meidän niin kuin pallon liikuttamisen kanssa, miten me avataan peliä, miten me saadaan niin kuin luotua meille edullisia tilanteita, että syökät niin kuin, tavallaan epätasapainoa vastaan. Ja se on varmaan yksi. Mielestäni meidän puolustaminen tällä hetkellä antaa mahdollisuuksia niin kuin Honka ja HJK pelit hyviä esimerkkejä, että me pystytään niin kuin kilvoittelemaan ketä joukkoja tahansa tässä liigassa ja voittamaankin niitä. Et se on niin kuin mennyt hyvään suuntaan, mutta kyllä meidän iso kehityskohta on koko ajan meidän pallollinen peli ja tämä hyökkäyksen niin kuin, rytmis ja monessa asiassa paljon tekemistä. No katsotaan sitten tätä teidän runkosarjan loppuohjelmaa. Te kohtaatte ensi perjantaina VPS, sitten tulee 2 kertaa Inter vastaan ja runkosarja päättyy Ilvestä vastaan. Minkälaisia ajatuksia nuo ottelu herättää? No jättiiso pelejä tietysti, se on itsestään selvä ja näin. Et tietysti nyt ekaksi kohdataan VPS, mikä on niin kuin ihan jäätävässä vireessä. Kyllä me koitetaan sitten se joukko, mikä katkaisee se putken, että ei tule helppoa ole VPS-peli. Peli näyttää hyvä, ne on energisiä, ne on vahvoja, ne on fyysisiä, ne luo niin kuin, erikoistilanneista valtavasti niin kuin maalipaikkoja, ja sitten niin on niin kuin hyökkäyspelissä vaarallisuutta. Se on jätti iso haaste, ehkä meidän tämä kauden iso haaste tulee oikeasti niin kuin nyt VPS, jos miettii missä hetkissä me ollaan kohdattu näitä muut niin kuin kärkijoukkueet, niin tämä on niin kuin iso niin kuin mahdollisuus meille. Sitten tietysti mielenkiintoinen tämmöinen back-to-back Inter-peli 2 kertaa, että se mainittu niin kuin sairastapausten johdosta siirretty peli. Ja se on aina sitten vähän erilaatuinen ja luontoinen, jos kohdataan sama joukkue 2 kertaa. Ja tietysti tässä on ajatukset, ei ole vielä niin pitkä ja Ilves kotipeli, niin on mielenkiintoisia pelejä. Kiitos. Kyllä me aika voimakkaasti mennään peli kerrallaan, ettei tässä niin juurikaan sinne Interiin ja Ilvekseen ehtinyt edes vielä niin ajatuksia kautta. Vieläkö Lahdessa elää toiveet sijoituksesta 6 sakkiin? No totta kai, ainakin se on niin teoriassa mahdollista, niin mitä ettei. Kiitos Mikko. Kiitos.